Rakentamisvaiheeseen siirtymisellä on iso periaatteellinen merkitys. Ollaan siirtymässä tästä tutkimuskehitysvaiheesta toteutusvaiheeseen ja se on tietysti iso asia. Onhan tämä merkittävä vaihe suomalaisessa ydinvoimahistoriassa. Mun mielestä tässä konkretisoituu se vuosikymmenten pitkäjännitteinen ja vastuullinen työ. Me voidaan olla tosi ylpeitä, että päästään toteuttamaan hienoja suunnitelmia. Se, että Posiva on rakentamisvaiheessa, on hyvin tärkeä asia pitkäjänteisen hankkeen kannalta. Jo 80-luvulla valtio teki periaatepäätöksen, että vuonna 2020 meillä pitää olla valmius tämmöisen loppusijoituslaitoksen rakentamiseen. Nyt Posiva on yhtiönä kehittynyt suunnittelu- ja tutkimusorganisaatiosta rakentamisorganisaatioksi ja tästä käyttöorganisaatioksi. Tämä vaihe on erittäin tärkeä. Posiva, kun aloittaa rakentamisvaiheen, niin sehän tarkoittaa konkretiaa, että oikeasti Posiva pääsee tekemään niitä laitoksia. Nyt vihdoinkin nähdään, että miltä ne pitkään suunnitellut laitokset näyttää ja miten se kaikki alkaa toteutumaan. Ja toinen asia on, että kyllä se osoittaa sitä sitoutumista, ainutlaatuista sitoutumista siihen valtioneuvoston vuonna 1983 tekemään päätökseen, jota edelleen toteutetaan. Ja tämä konkretia eteneminen edelleen näyttää, että siitä pidetään kiinni. Tämä on tosi merkittävä askel ja me on Posivan loppusijoitushankkeessa nyt sit pystytty osoittamaan, että eri osa-alueilla on edistytty niin, että pystytään rakentamisvaiheeseen siirtymään. It is important to take care of the radioactive waste and the spent fuel for all countries that are using nuclear power, and we shouldn't postpone it for the future generations. When Posiva gets the approval for construction, it could show the way for the other countries. Näin Eurajoen kunnan näkövinkkelistä katsottuna tämä on erittäin mielenkiintoinen asia. Pystymme hyvin läheltä seuraamaan maailman huippuosaajien tekemistä ja osaamista. Ja tietenkin kunnan kannalta on tärkeää, että kunnassa toimii tällainen yritys, koska sitä kautta saamme kuntalaisille työpaikkoja ja pystymme tulevien veroerojen kautta kehittämään kuntaa entisestään. Se, että Suomessa aloitetaan käytetyn ydinpolttoaineen loppusijoitus ensimmäisenä maailmassa, on varmasti merkki myös muille, että tämä on mahdollista tehdä ja ihan järkevällä tavalla. Suomi on yhdessä Ruotsin kanssa ollut edelläkävijöitä käytetyn polttoaineen loppusijoittamisesta. Mun mielestä tämä on hieno esimerkki, että käytettyä polttoainetta voidaan loppusijoittaa turvallisesti ja vastuullisesti. Mä toivon, että tämä auttaa myös muita maita hakemaan ratkaisuja omaan loppusijoitusratkaisuihin. Tämä hanke on ainoa laatuaan tällä hetkellä maailmassa. Se on ensimmäinen käytetyn polttoaineen loppusijoituslaitos, jota ollaan konkreettisesti rakentamassa. Eli merkitys on suuri maailmanlaajuisesti. Tämä suomalaisen loppusijoituksen eteneminen maailman mittakaavassa näyttää esimerkkiä siitä, että kyllä loppusijoitus voidaan tehdä turvallisesti. Ja toisaalta se näyttää myös esimerkkiä siitä, että pitää olla rohkeutta tehdä niitä päätöksiä. Jos ei ole rohkeutta tehdä päätöksiä, niin ei tällaiset asiat etene koskaan. Eri maissa ollaan eri vaiheissa, on paikan valintaa. Jotkut on paikan jo valinnut ja jotkut vielä miettii, millä kriteereillä paikka pitäisi valita. Ja eri maissa ja ohjelmissa on erilaisia haasteita, mutta oli ne sitten tieteellisiä, teknisiä tai poliittisia ne haasteet, niin kaikille näille on tärkeää se, että me Suomessa on pystytty tekemään tähän loppusijoitukseen liittyviä päätöksiä sekä valtiovalta, viranomainen että sitten ydinenergian tuottajat ja siinä mielessä niin tosi tärkeä asia maailmanlaajuisesti. Both Finland and Sweden are in the forefront in this area, taking care of spent fuel and radioactive waste. And for to the world it means that they could take example and use the experience made in Finland and Sweden to construct their own, to design their own repositories. Maailmanlaajuisesti katsottuna Posivan osaaminen on erittäin tärkeässä roolissa, kun viedään suomalaista huippuosaamista ulkomaille. Eurajoen kunnan osalta meillä on ollut erinomainen tilaisuus seurata ONKALO-projektin kehittymistä hyvinkin läheltä. Ja tämä on ainutlaatuinen tilanne koko Suomelle, sillä tätä kautta pystymme näyttämään muulle maailmalle, mitä on suomalainen huippuosaaminen ja tekeminen
ydinvoiman osa-alueella? Ydinvoimassa on tärkeää, että on vastaukset kaikkiin kysymyksiin. Ja käytetty ydinpolttoaine on yksi asia, joka pitää ratkaista. Ja tällä me osoitetaan sillä, että me tehdään nämä rakennustyöt ja aloitetaan loppusijoitus. Osoitetaan, että toimitaan vastuullisesti kaikissa elinkaaren vaiheissa. Fortumin ydinvoimaliiketoiminnalle tärkeää on turvallisuus, vastuullisuus, osaaminen ja tuloksellisuus. Posivan henkilöstö on tehnyt erinomaista työtä suunnitteluvaiheessa ja mä luotan siihen, että sama laadukas työ jatkuu toteutusvaiheessa. Mä haluaisinkin kiittää kaikkia mukana olleita. Tästä on hyvä jatkaa. Työ- ja elinkeinoministeriö tietysti katsoo luvittajan näkökulmasta myös tätä asiaa ja silloin turvallisuus, vastuullisuus ovat keskeisiä näkökulmia. Mutta täytyy muistaa myös se, että tässä on kaupallinen intressi olemassa niin Suomelle kuin Posivalle yhtiönä. Ja markkinoitahan maailmalla riittää. No, Stukko on valvonut Posivan toimintaa pitkän aikaa ja nyt me ollaan todettu, että Posivalla on valmius aloittaa rakentamisvaihe. Eli meidän puolesta asiat on ok. Töitä vielä riittää ja töitä pitää tehdä aika paljon ennen kuin käyttövalmius saadaan, mutta asiat etenee hienosti. Ja Posivan eteneminen tarkoittaa tietenkin viranomaisen näkökulmasta myös sitä, että Stukin pitää koko ajan kehittää valvontaa ja meidän pitää olla valmiita valvomaan sen Posivan etenemisen mukaisesti. Että kyllä se Stukillakin työtä teettää. Tämä on toisaalta niin kuin tunnustus siitä, että meidän tähänastinen työ on ollut tuottavaa ja on pystytty ratkomaan näitä asioita. Ja jatkossa niin luo ehkä entistä enemmän sitten myös uskoo siihen, että me pystytään ne jäljellä olevatkin asiat ratkaisemaan ja myöskin niin kuin semmoista koko meidän työyhteisön yhdessä tekemistä vaaditaan yhä enemmän. Right now in Sweden, SKB has the application for approval within the environmental department. We are awaiting approval from the government to get our license to start building our facility, and since it is of the same concept as in Finland, the KBS3 concept, which we have cooperated on for a long time, this decision in Finland will also support the Swedish program. Meille tämä yhteistyö Posivan ja TVO:n kanssa on erittäin tärkeää ja olemme erittäin ylpeitä siitä, että kunnan alueella toimii tällaiset työnantajat.